Joo, tuli Lyngeniin ja mä olen ehkä joku leirikoulu tai jonkun huudella. Tuossa on paljon kaiken maailman retkeilijää lapana nyt ees taas. Mä nyt eka mennä katsoa tuommoinen kuin Blövat nyt. Ja sit siitä tännekin vähän tuntemattomille seudulle päättiin Korkeavuori. Meillä on ihan varmaan vielä mikä se on. Ehkä niinku löydetään. Niku haluaa ainakin mennä jonnekin, minne, missä ei ole ketään muuta. Ainakaan niin eri koululaisia Lappaa ympärillä. Varmaan kaikki kiusaamat patuu tuolla ulkona pitää kahvissa. Master of Universe! Vähän epäilyttää, mutta katsotaan. Mun ideahan tää oli. Mikä idea? Lähteä sinne vuorille. Minne vuorille? En mä tiedä edes. Okay. Ei ole tietoa mistään reiteistä eikä mitään, mutta 1,5 tonnia tuolla pääsee nousemaan, jos vaan pystyy. Okei. Okay. Lyngeni alpeen riittää. Joo. Et katsotaan miten käy. Lykka til. Tää on nyt kävelty 2,5-3 kilsaa kohti Blovatnia, niin ei käydä vilkaisemassa. Se on paikallinen nähtävyys ja sininen järvi. Blovatnet näkyy tuolla alhaalla. Ei. Mennään tuonne ylös. Tuolla on jäätikkö. Ollaanko me sinnekin menossa? Ehkä. Vähän jännittää. Vähän tota lasittaa. Raskas. Reppu tuntuu raskaalta. Jalka. Siis meillähän on se vaihtoehto, että me voidaan kämppää tässä ja ottaa, että Petteri juoksee tän. Ja jäädään tähän yöksi ja mietitään sitten huomenna lisää. Ei mun tarvii juosta tätä. Sulla on tätä tuo yli ja joo. No, sitten toinen vaihtoehto on se, että niinku, jatketaan taas lumen yli. Kolmas vaihtoehto on se, että käydetään autolla. Tehdäänkö silleen, että jos tuo lumi on liian vittumaista, niin sitten käydetään vaan autolla? No, lämpii. Lämpii. Mikä oli lämpii? Takas autolle. Vai? Joo, lumikengät pitäis olla. No muistaa, kun sä puhuit silloin niistä aiemmin, mä olin vaan heitsi jotain läppää. Joo. Olit ihan oikea siellä. Olin ihan oikeassa. Kyllä. Joo. No, mennäänkö tuota kautta? Joo, se näytti jotenkin silleen vähän miellyttävämmältä. Se on ehkä vähän tuulaisuus. Jotenkin jopa vähän helpottunut. Mut sit taisi se yksi kilsanen reitti vielä se, mut en mä tiedä, ei voi jaksa enää kiinnostaa niin paljon. Halti. Niin halti on, siihen säästetään energiaa. Yes. Lähetään haltille. Lähetään Suomeen. Palaan ostaa ruokaa. Me luovutettiin taas. Jokaiseen reissuun pitää ainakin yksi luovutus tulla. Se on tervettä järkeä lähinnä. Ei siinä, sitten pikkuhiljaa kohta. Lyngeet oli kyllä makea mesta. Ei siinä. Joo. Siis ihan kiva tääkin. Joo. Nyt jotenkin alkaa elämä hymyillä, kun pääsee takas autolla. Mutta on makeat sekkaan. Hei, voisit laittaa drone ilmaa ja otetaan pienet lopulliset ilmakuvat, mutta pysähdytään johonkin kokkaamaan samalla. Ja semmonen on vähän, voisit katsoa tossa. Tahti melkein jo pois. Voidaanko mennä tohon noin? Mä heitäisin droneen kanssa ilmaa, kuvataan vähän mestaa.
Ernare. Ernare. Food of the champions. Tulee lunta. Sitten laitetaan polttoaine. Hyvä höläytys. Vuoristo lumessa väännettyä nuudelia, mamma nuudelia. Aika kevyt toi posetti. Patu juoksee teltan perässä. Kumpi voittaa? Patu vai teltta? Ei vai tuulit. Siellä se vede. En tiedä, näkyykö tää GoProsta. Toi. Ei mitään, kiva näköinen meistä. Valkattiin tää työlaako sippaamaan ja rannissa. Siinä on tosi vaan rannissa. On pakko vetää saman tien reunaa. Nyt ollaan matkalla Haltitunturille. Uusi aamu. Uudet koitokset. Syödään pikkasen ja Patu yrittää edelleen pelastaa tuolla telttaa. Ei näitä onnistuvaa. Eiköhän siitä hiljalle. Olisi pakkaasti edes hyvä. Joo, mennään tuonne tuota Haltitunturille. Mitä me tehdään Haltilla? Kiivetään ylös. Kiivetään ylös ja jos me mennään sinne tosi myöhään, niin ehkä yöllytään. Ja en mä tiedä. Ajakalastelu on jo hyvä. Niin, Patu haluaa kalastelukaa. Tässä on tässä aina järkyttyä. Meillä on kaikki ruokavarannut melkein loppu, niin kuin on vielä jonkun verran. Mennään Patulla täysin. Niin mä oon saanut kaupat auki viikonloppuna kunnolla. Mulla on ruokaa vielä sillä tavalla, vaikka viikon. Mulla viimeiset pastat tulee tuolta. Soijarohja hirveen. Niin, sellasen on. Mutta mulla onkin nuudeleet sillä sekaan laittaa. No kokeillaan ton pastan kanssa, jos siitä tulee jotain. No niin, Mikun soijarohjat testi, miltä maistuu? Hyvältä maistuu, tosi jäis. Mä oon vielä vähän skeptinen sen suhteen. Kuten aika soijaiselta maistuu. Joo, kun sä laitoit sitä helvet paljon. Jauhelia paketin verran, kun ne meni, niin kokeilla. Joo. Oh, kuuma! Kannattaa laittaa maustetta lisää siihen. Mm. Se. Maustajat on hukassa, mä kävin äsken eteen. Joo, okei, joo. Mä oon nähnyt, se pitäisi olla tuossa vasemmassa laidassa autoa. Se. Mut joo, käytetään soijarohja, mutta tää on ihan hyvää. Mä kerron Mikulle.